kyllä kannatti maksaa. Mä olisin maksanut varmaan pelkästään jo tästä CD:stä sen 1,50, vaikka tää onkin vähän tämmönen kieliposkessa transevedätys, niin kyllä se mun mielestä silti on ihan törkeä hyvä levy tää. Muutenkin kuin vaan transemielessä. Mun mielestä tää on musiikillisesti ihan ansioitunut teos. Ei se mitään. Vitsi, että oli kauhea vaiva tehdä toi mannapuuro-video. Mä yritin. Mut siinä kesti ihan sikakauan ja tossa tallentamisessakin menee näköjään puoli tuntia. Tosta näkyy muuten aika hyvin aina välillä, kuinka finaalis tää mun läppäri. Voi olla, että kohta ei oo enää konetta, mut se on ihan ok. Mut tosiaan mä laitan nyt sit seuraavaksi varmaan puurovideon uppautumaan ja ulkona on pian aika aurinkoinen sää, joten pitää lähteä jonnekin varmaan hengailemaan eikä jäädä tänne himaan jumittaa. Mulla on jo vapaa päivä tänään. Huomenna on kurssivetäjän kanssa semmonen kahden keskistä aikaa tuolla siellä kurssitiloissa.